protect everybody. We cover everybody with the blood of Jesus Christ, and we declare success in the name of Jesus. Holy Spirit, direct and guide everything for the glory of Jesus Christ in the name of Jesus. Amen. Amen. Nós estamos aqui porque nós entendemos algo. Nós precisamos de Cristo. Nós precisamos de Jesus. Ele é aquele que transforma as nossas vidas. Começa a olhar aí onde você está. Vamos, vamos, olha, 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 olha. Kirkko siellä slummin laidalla, missä tämä kokoontuminen tapahtui, ja sinne tuli näitä slummissa asuvia ihmisiä. Se oli paikalla ehkä toistasataa ihmistä plus paljon lapsia. Marja Falkkaa piti niin kuin lasten semmoisilla kuvituksilla, kuvakuvituksilla kertoa semmoinen tarinan koirasta ja pojasta, kun pojalta vietiin koira ja se oltiin viemässä niin kuin lopetettavaksi tommoseen, mikä se nyt onkaan, kenneliin. Ja se itki se poika ja yhtäkkiä joku mies tuli ja maksoi ne lunnaat, että se sai sen koiran takaisin. Ja se oli vertauskuva siihen, että samalla tavalla mekin ollaan vankeja. Ja samalla tavalla Jeesus on maksanut sen hinnan, että me päästään vapaaksi sit vankeudesta, mikä meillä on. Hänen haavojensa kautta se on lunastettu meille. Siinä oli eturivissä lapsia, mutta se oli myös aikuisille. Ja kaikki niistä lapsista, ketkä oli siinä eturivissä, halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja se ei ollut vaan semmoinen, että nyt pakotetaan lapset, vaan niitä lapsilta kysyttiin, että ymmärrättekö te? Ja ne sanoi, että joo. Siinä oli 3-vuotiaita, siinä oli 5-vuotiaita, siinä oli 9-vuotiaita. Ja ne kaikki tuli siihen ja siinä oli yksi poika, joka täytty pyhällä hengellä vielä. Se oli ihan hallelujaa. No sitten pyydettiin myös loputkin siihen ja varmaan 30 ihmistä niin kuin yhteensä lapset mukaan lukien, niin antoi elämänsä Jeesukselle siellä slummeissa. Ja siellä myöskin sairaat parantui. Me saatiin olla tiimillä rukoilemassa erään naisen puolesta, jolla oli tuommoisen appelsiinin kokoinen kasvain. Hermes johti tätä tiimiä siinä ja rukousta ja muut saatiin olla sinne myöskin mukana ja laskea kädet tämän naisen päälle, jolla tämä kasvain oli. Ihan muutaman minuutin aikana siinä, kun me rukoiltiin, se kasvain hävisi kokonaan häneltä. Ja se oli ollut tosi kipeä ennen sitä. Ja Jumala näin kosketti sitä naista siinä. Sanoin, että alkoi isompakin miestä niin liikuttaa siinä, kun näki, kun lapset oli niin iloisia, kun sai leluja. Ja
segunda-feira. Então você marca seu compromisso, vem, esquece, né? Traga mais alguém com você para o culto da noite de segunda-feira. Essa vez... Perheet sai ruokaa, oliko se kuukauden annoksen, semmoisia paketteja jaettiin niille ja se oli todella semmoista koskettava ilmapiiri. Saatiin siunata niitä lapsia ja niiden vanhempia. Ja kun me kierrettiin tuota slummia ajan siellä, niin me nähtiin se köyhyys ja me nähtiin se, että me oltiin oikeasti sen slummin siinä paremmassa laidassa silloin, kun me jaettiin niitä ruokia. Että siellä syvemmällä oli vielä niin kuin onnettomammat tilanteet, mutta sieltä asti niitä ihmisiä oli tullut hakemaan sitä ruokaa, niin kuin roskien määrä ja kaikki se, niin kuin, se näyttää tosi epätoivoiselta, että näette kuvaa tässä nyt parhaillaan sieltä slummista, missä oikeasti asuu köyhimmistä köyhät, joille ei ole mitään. Täytyy sanoa, että kyllä karun näköistä oli. Köyhyys on niin silmiin pistävä, että ei tämmöistä kyllä varmaan ei suomalaisilla mitään valittamista, jos kyllä meillä asiat on vielä hyvin. Ainut toivo oikeastaan heillä on Jeesus. Ei ole mitään muuta toivoa. Ja se oli mahtavaa, kun veli Joonas julisti tästä meidän bussin ikkunasta heille Jumalan siunausta ja Jeesus on Herra, niin kuinka monta kertaa kuului vastaus takaisin, hallelujaa tai amen. Eli se oli todella konkreettista se, että ihmiset täällä tuntee Jeesuksen ja seuraa Jeesusta. Ja paljon muutenkin, kun kaupungilla ollaan täällä menty ja liikuttu ruokapaikassa ja muissa, me nähdään, että täällä on ollut voimakkaita herätyksiä, koska tosi moni ihminen vastaa siihen, kun sanotaan Jumalan siunasta jotakin vastaavaa, että aamen. Täällä väestöstä suurin piirtein puolet on uskossa, mutta mä tiedän, että Jumala haluaa myös sen toisen puolikkaan. Sen takia me ollaan myös täällä ja me halutaan palvella tätä paikallisseurakuntaa ja Hermeksen ministeriä täällä, joka toimii ja haluaa vahvistaa niin kuin Brasilian uskovia, että he voisivat voittaa myös tämän toisen puolikkaan Jeesukselle. No sen jälkeen sitten illalla niin oli iltakokous ja siellä oli hieno nähdä, kun Herra käytti minuakin ensimmäistä kertaa, niin näin ihmisen kaatuvan, kun mä rukoilin sen puolesta, niin ja sinne jäi makaa vielä. Siitä tuli itselle kanssa sellainen hyvä olo, että kiitos Jeesus, että minustakin on apua Herralle. Tavattiin myös yksi nainen, joka oli ollut viime vuonna Hermesin kokouksessa. Ja ylistyksen aikana, sen palvelun aikana, sille naiselle oli ilmestynyt kultahampaat. Ja silloin ne vieläkin suussa. Mä kysyin, että ei ole käynyt kuitenkaan irrottaa myymässä niitä hampaita, mutta... Ei ollut, että siellä ne vielä pysyy todistuksena Jumalalle ja kaikki tietää niistä. Että sillä oli yhtäkkiä Jumala oli vaan, siellä oli ilmestynyt kultaa hampaisiin. Se olisi mennyt lääkärille, sinne hammaslääkärille ja oli todistanut siitä, niin se hammaslääkäri oli sitten antanut elämänsä Jeesukselle sen myötä. Että näin nämä ihmeet saa olla todistuksena niille, jotka ei usko. Jumala toimi väkevästi ja voimallisesti ja Pyhä Henki liikkuu ihmeellisellä tavalla. Mies, jolla oli lonkat rikki. Siellä oli siis kulumat niin pahat, että mitä siellä väliaineita on tuolla lonkassa, niin oli kulunut kokonaan pois sieltä niin, että toi lonkka oli jumissa paikallaan. Ja hän ei ollut voinut nostaa jalkoja sillain, niin kuin polvia ylös 2 vuoteen. Ja jäätävä kipu koko ajan. Ja pastori Hermes rukoili tämän miehen puolesta ja ihan muutamassa hetkessä tämä mies paraini täysin. Hän heitti keppisä pois ja alkoi kävellä siellä. Näettekin tässä videossa tämän miehen, joka kävelee nyt tässä. Tämä on just tämä kyseinen tyyppi. Näette, mitä Jumala teki tämän miehen kohdalla. Hänen jalat toimii täydellisesti. Hänen kasvoillaan on hymy ja ilo siitä, mitä Jumala tekee. Sitten oli nainen, jolla oli myöskin selkeä kuulon alentuma ja tinnitys korvissa ja hän tuli tiedonsanan kautta siihen eteen. Näette tässä myöskin kuvan, kun pastori Hermes testaa tätä kuuloa. She had lost 70% of her hearing on this ear and now the ear popped open. Ela tinha perdido 70% da audição desse ouvido e agora o ouvido abriu. Glória a Deus. Aleluia. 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 Aleluia.
Glória a Deus. Glória a Deus. Eu estou curada. Eu estou curada. Jesus é bom. Jesus é bom. Jesus é maravilhoso. Jesus é maravilhoso. Eu posso ouvir bem. Eu posso ouvir bem. Eu estou curada. Eu estou curada. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Jesus é bom. Jesus é bom. Jesus é maravilhoso. Jesus é maravilhoso. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Eu estou curada. Eu estou curada. O zumbido saiu. O zumbido saiu. Graças a Deus. Aleluia. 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 Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. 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 Eu estou curada. Eu estou curada. Aleluia. Aleluia. Olha para mim aqui. Jumalan voima liikkuu täällä ihmeellisellä tavalla. Mä haluan kaikille suomalaisille rohkaisuna sanoa, että tää on täsmälleen sama Jumala täällä Brasiliassa kuin on siellä Suomessa. Me tullaan näkemään Suomessa näitä ihan samoja juttuja vielä moninkertaisena. Meidän on aika alkaa uskoa Jumalaan niin kuin hän on. Hän on ihmeitä tekevä Jumala. Hän on rakastava Jumala. Hän haluaa koskettaa, hän haluaa parantaa, hän haluaa ennen kaikkea pelastaa ihmiset. Mä iltakokouksessa eilen mä jaoin sitten sen profetian, mitä me saatiin siitä, että meille profetoitiin tähän matkaan, että piirtäkää minun voiton lippuni. Se on kuva Juudan leijonasta, joka kuvastaa leijonan rohkeutta ja pelottomuutta. Mä rukoilin Jumalalle, että mitä me tehdään tämän profetian kanssa, ja Jumala osoitti mulle erään veljen, että pyydä häntä, se on taiteilija, että pyydä häntä maalaamaan Juudan leijonan lippu. Ihan konkreettinen. Ja mä sit jaoin eilen siitä ja mä koin tämmösen niin kuin, Jumala kysyin, että mitä mä jaan siitä lipusta, kun me vietiin se sinne seurakuntaan, laitettiin se siihen alttarin keskelle, että se kuvastaa siinä. Ja Jumala alkoi puhua mulle ensimmäisestä maailmansodasta, tai Jumala alkoi puhua mulle sota-ajasta. Kun Suomi taisteli Venäjää vastaan ja Suomi oli selkeä altavastaaja. Mutta miten suurien ihmeiden kanssa Suomi voitti Venäjän. Mutta ennen kaikkea siitä, että Suomi yksin taisteli Venäjää vastaan ja kun Suomen leijona on ahdistettu nurkkaan, niin se on vaarallinen vastus. Suomalainen sisu ja se suomalainen rohkeus ja pelottomuus ja se kuoleman pelottomuus tilanteissa, jossa ei enää millään muulla väliin, niin se on vastustajalle vaikea paikka. Ja rukoilin, että Jumala niin kuin siirtää sen rohkeuden voitelun myös Brasiliaan. Ja mä sain jälkeenpäin, ne tuli kertomaan mulle, että se oli tosi koskettavaa. Että se täytti tosi monen ihmisen sydämen se voitelu ja toi rohkeutta. Ei, sun ei ole pelaa.